ihanaa vuoden loppua. Mä aloin kuvaa teille uuden vuoden meikkitutoriaalia ja mä kuvasinkin tän koko meikin, mutta videosta kyllä oikeasti tuli niin pitkä, että mä päätin jättää sen pelkästään tähän koko luukin tärkeimpään asiaan, joka on nää glitterhuulet. Ja nää on ihan superhelppo tehdä, tarvitaan vaan nestemäinen huulipuna. Sitten me tarvitaan irtoglitteriä, joka voi oikeasti olla ihan askarteluglitteriäkin. Ja sitten me tarvitaan noita topsipuikkoja, vanupuikkoja. Ja sitten halutessaan voi ottaa pienen vaikka jonkun pullon korkin ja pistää sinne ihan vähän vettä. Ja ne on kaikki mitä tarvitaan. Ja jos haluat nähdä miten glitterhuulet tehdään, niin jatka katsomista. Glitterhuulien tekemiseen ei tarvita mitään muuta kuin mieluiten nestemäinen huulipuna. Ja mun mielestä parhaiten sopii semmonen, joka kuivuu sen hitaammin. Ei saa olla liian hitaasti kuivuva, mutta mun mielestä esimerkiksi Nyxin noi, mikä ne on? Lip lingerie, ne kuivuu ihan saman tien kun ne laittaa huulelle. Ne on mun mielestä ehkä vähän hankalia työskennellä, niin mä aion käyttää Clinique Pop Liquid Matte Lip Color Plus Primer ja tää sävy on 01 Cake Pop. Eli tämmönen aivan ihana vaaleanpunainen vanha roosa nude. Ja sit mulla on jotain tämmöstä, tää on siis oikeesti ihan vaan tää askartelu glitteriä, ja tää on valkosta, ja tässä on vähän erikokoisia kimalteita. Mun mielestä kannattaa käyttää semmosia, missä on erikokoisia hileitä, niin silloin se näyttää vähän kivemmalta. Mä tykkään tästä valkoisesta glitteristä, koska sit se hohtaa silleen ihanasti pinkkiä, liilaa, sinistä, turkoosia, keltaista, kaikkea ihana. Eli just semmonen ihana niin kuin yksisarvissävy. Niin mä yhdistän siis näitä. Ja sit me tarvitaan myöskin vanulappuja. Ja mulla on ihan vaan tämmösiä ekstran. Anteeksi, nää ei ole vanulappuja, nää on vanupuikkoja. Hyvä Suomi. Ja mitä tehdään ihan ensiksi, niin avataan meidän glitteripurkki. Sitten avataan myöskin huulipuna valmiiksi. Ja sit me tarvitaan joko pieni astia, missä on ihan vähän vettä, tai sitten omaan suun kautta. Tätä topsipuikkoa pitää aina välillä kostuttaa, mutta se ei saa olla litimärkä, vaan se pitää olla semmonen kostea. Silleen toi glitteri, kun tää kostutetaan, niin se pistetään tonne glitteripurkkiin, niin sen jälkeen pystytään sitten lisäämään se glitteri siihen huulipunaan. Ja mä aion tehdä tän aika pienissä osissa, koska mä en just halua, että toi kuivuu. Eli ensin. Nyt se on nihkeä, se on siellä. Ja aloitetaan. Näin. Sen jälkeen tää on pyöritetty täällä. Ja jatkoo. Ja nyt on tehty alahuuli, niin siirrytään ylähuuleen. Ja tää mua aina ihan hirvittää, koska mulla menee ylähuuli jotenkin aina ihan pieleen. Muutenkin siis huulipunan kanssa, mutta nyt kun täytyy olla niin nopea ja sit vaan lisätä siihen glitteri saman tien, niin katsotaan mitä käy. Noin. Mä oon itse asiassa tosi tyytyväinen, miten tää meni tällä kertaa. Ja sit viimeinen vaihe on vaan se, että painetaan huulet yhteen niin, että kaikki glitter kiinnittyy toisiinsa. Ja sit näitten huulien kanssa täytyy vaan muistaa se, että ei voi tietenkään nuoleskella huulia. Ei oikein kannata lähteä syömään tämänkaan, koska sit vaan päätyy syömään sitä glitteriä ihan älyttömästi. Ja juominen kannattaa tehdä pillillä. Ja tietenkin jos tän näin glitterhuulet laittaa uudeksi vuodeksi, niin sitten ei oikein voi ehkä niitä uuden vuoden pusuja jakaa kenenkään kanssa. Ketä kiinnostaa pusut, kun voi olla glitterhuulet. Ja siinä oli videon loppu ja samalla vuoden 2016 viimeinen video.
Mä toivotan teille kaikille aivan mielettömän ihanaa uutta vuotta, uuden vuoden aaton juhlintaa ja muutenkin paljon paljon menestystä ja onnea uudelle vuodelle 2017. Musta olisi aivan ihanaa nähdä, millaisia noita uuden vuoden juhlaluukkeja teillä on. Oli ne sitten mun ohjeilla tai mun tutoriaaleilla tai jollain mun Instagram-kuvien inspiroimia, niin ne voi siis olla ihan mitä vaan, mutta musta olisi ihana nähdä, millaisia huulimeikkejä, millaisia kampauksia, millaisia kokonaamman meikkejä teiltä löytyy, niin muistakaa hei tägätä mua teidän kuviin, jos haluatte, että mä näen ne. Musta olisi aivan ihana nähdä, niin kuin mä sen jo sanoin aika monta kertaa tässä. Mutta tosiaan Instagramissa, @nellatönruus, niin joo, musta olisi tosi kiva tsiikaa teidän luukkeja. Ja jos tykkäsit tästä videosta ja meikistä, niin muista ihmeessä jättää tälle videolle peukkuja ja myöskin kommenttia tuossa videon alapuolella. Ja jos et ole tilannut mun YouTube-kanavaa, niin tee sekin, se auttaa mua ihan hirmuisesti. Ja muistakaa viettää aivan ihana uuden vuoden aatto. Olkaa varovaisia, olkaa turvassa ja rakettien kanssa, niin muistakaa noudattaa niitä turvallisuusohjeita. Ja muutenkin pitäkää kaverista huolta, jos olette jossain hulluttelemassa. Kiitos oikein paljon, että katsoit tämän videon ja me nähdään ensi vuonna uusien videoiden parissa. Ciao ciao!